Näin seuraava ottelu on sitten naisten finaali. Siinä kohtaa musta-asuinen Helsinki Ultimate Team ja oranssipaitainen Espoon Viima. Ja näin tiimi lähtee ensimmäisenä hyökkäämään. Aloitusheitto kaartaa ulos kentältä. Maria Elonheimo aloitusheiton käy sitten nappaamassa tuolta keskeltä, lähtee rakentamaan hyökkäystä. Viima lähtee paikkapuolustuksella. Ja heti ensimmäinen syöttö epäonnistuu siihen keskelle. Hakee kaksi pelaajaa samaan kasaan. Siihen tulee Karolina Lappalainen ja Hanna Öynop ja näin. Kiekko sitten ei kummaltakaan käteen jää ja välittömästi perään sitten kiekon menetys myös Viimalle. Näin kaksi heittoa, kaksi epäonnistumista. Ja kiekko jälleen takaisin tiimillään. No niin, nyt saadaan ensimmäinen onnistunut heitto. No ilo jää aika lyhyeksi. Siinä ensimmäinen heitto Hanna Öynopilta jää hieman taakse. Näin 3 heittoa, 1 onnistunut. Josko tästä taso nousee, no pakosta se nousee. Nyt on molemmilla jo 1 onnistunut heitto. Marina Kuusivaara kiekossa. Laura Vahtoranta. Anna-Kaisa Antinoja. Pystyy heittoja, tiukkaa puolustusta tiimiltä. Nippa-nappa kentän sisällä. Kuusivaara kiekon saa kiinni. Ja nyt meidän loppua tilaa aikaa. Sitten lähtee heittomaalialueelle, mutta siellä ei ole ketään. Toisaalta parempi näin, että antaa edes kaverille mahdollisuuden kuin se, että kiekko lasketaan käteen. Ja näin kiekko jälleen tiimille. Todella hermostuneesti alkanut tämä naisten finaali. Todella pahoja virheitä molemmille. Mutta totta kai lataus on kova. Todella kova molemmilla. Viimahan pääsi tänne niin sanotusti takaoven kautta. Jäi omassa lohkossaan 3. Lopulta sitten välisarjan kautta selvisi pudotuspeleihin ja siellä sitten maalieron kautta selvisi finaaleihin. Siinähän oli Viima, Atletico ja Saints kaikki samoissa pisteissä. Ja sitten maalieron, keskinäistä ottelun maalierolla Viima finaaliin eteni. Tiimi oli ainut sitten tuossa ylemmässä loppusarjassa puhtaan pelin joukkue, voitti kaikki ottelunsa. Ja näin on sitten paikkansa totta kai finaaliin ansainnut. Lappalainen, Elonheimo ja sitten maalin etukulmassa Pirjo Hestbacka. Aivan vapaana. Siellä on joku pahan luokan merkkausvirhe tapahtunut, nimittäin niin vapaana Hestbacka tuolla maalin kulmalla oli. Ja näin on ottelun ensimmäinen piste syntynyt muutaman turnoverin jälkeen. Lukemiksi tiimille 1-0. So this is the ladies final. Team in black is Helsinki Ultimate Team and team in orange is Viima from Espoo. So basically a local battle. Viima is probably the most winningest team in the near future of Finnish Ultimate. With the team not so far behind. Viima made it to the final by, let's say, through back door. They finished 3rd in their pool and played in the mid group, winning that and gained the spot as the 5th team in the top 5. And only by goal difference were able to get the spot in the final. The bronze medal teams, Saints and Atletico, were in the same points with Viima, but just the goal difference was the best for Viima by 1 or 2 goals, and they were in the final, leaving Atletico and Saints in the bronze game. Ja näin lähtee Viiman loistava myllytys pyörimään. Mutta heittotilanteessa on huudettu askel rike. Näin kiekko palautuu takaisin heittopaikkaan. Siinä edelsi aivan uskomaton kiinniotto Marina Kuusivaaralta. Laura Vahtoranta, Kuusivaara. Heitto on epäonnistua, mutta loistavasti tilanteeseen heittäytyy Henna Lehtonen. Nappaa polvillaan kiekko kiinni. Laura Vahtoranta. Ja sitten lähtee heitto Kuusivaaralle aivan maalin takakulmaan ja sieltä onnistuu Kuusivaara nappaamaan kiekon, näin lukemat tasoittuu 1-1. Ja näin pelattu jo 6 minuuttia pian täyteen ja lukemat ovat 1-1. Pelipaikkanahan on Pasilan urheilutalo. Täällä pelaa jonkin tason salibändiäkin paikallinen joukkue. Tuolla takaseinä on täynnä viirejä, missä kerrotaan joku joukkue Suomen mestari tai tala SSV. No ei mennä sinne lajin puolelle, tänään pelataan Ultimatea. Ja tiimi lähtee hyökkäämään.
Hanna Öynap kiekossa. Erittäin tiivis on viiman puolustus ja sieltä lopulta lähteekin sitten heitto, tavoitellaan keskeltä Maria Elanheimoa, mutta kiekko siitä hieman häneltä yli karkaa. Näin lähtee viima hyökkäämään. Marina Kuusivaara kiekossa. Joutuu viima pelaamaan todella paljon taaksepäin. Anna-Kaisa Antino ja pitkä heitto, millä tavoitellaan maalista Anni Tikkusta, mutta ei onnistu aivan Tikkunen tuohon kiekkoon käsiään saamaan. Näin kiekko menee rajasta yli ja tiimi jälleen sitten hyökkäysvuoroon. Pirjo Hestbacka, Susanna Surakka ensimmäistä kertaa kiekossa ja sitten syöttö epäonnistuu Hanna Öynapille. Kyllä on tässä ottelussa nähty todella paljon kiekon menetyksiä, tuollaisia aika helppojakin pudotuksia ja harhaheittoja, tosin johtuvat ne aika paljon myös tiivistä puolustuksesta. Ei se ole pelkästään sitä, että heitetään vaan huonoja. Jälleen tulee tässä toista oikein puhdasoppinen katko. Maalin tekijänä Hanna Öynap polkee sieltä loppumetreillä kiekkoon ja juoksee heittolinjalle. Ei ole pelaajassa kiinni, vaan tuon heittolinjalle juoksee ja onnistuu saamaan kätensä väliin. Erittäin riskialtis toisaalta, jos tuosta olisi ohi juossut, niin siinä olisi ollut vapaa heittopaikka, koska heittäjällä ei tuollaista puolustaja ollut, mutta spekuloitit sikseen sitten lähtee heittomaalialueelle. Pirjo Hestbacka heittää ja lukemiksi tiimille 2-1 maalintekijänä on Heidi Salmirinne ja näin team menee ottelussa johtoon 2-1. So very nervous start for both teams. Lots of turnovers, lots of unforced errors by both teams. Not usually seen this kind of play from ladies team. Usually girls play very secure passing, but this is also marked that stakes are high and the defensive pressure is also really good. Ja olemme jälleen tällä kertaa pois tuolta itse ruudun äärestä, joten jos te kommentoitte siellä jotakin, niin valitettavasti niitä kommentteja en näe. Mutta ei se mitään, eipä sieltä kovin paljon sellaista ole vielä tullutkaan, mikä nyt hirveän paljon kommentointia vaatisi, koska tässä on yhteydet olleet poikki enemmän tai vähemmän koko ajan. Viima hyökkäyksessä hieman korkea lyhyt heitto, mutta hyvin nappaa Jonna Jalassola kiekko kiinni. Löytösheittoa Mira Koskevuolle. Taaksepäin pelataan. Vahtorantaa. Sitten maalialueella on ilmeisesti ollut estämistä, näin peli pannaan hetkessä poikki. Koskevuo ja jälleen siellä maalialueella huuto. Kyllä tässä on kova puolustus, paljon estämisiä. Lopulta peli jälleen käynnissä ja sitten lähtee pystyheitto. Pääseekö väliin siinä? Karonen Lappalainen ehkä pääsee. Katko kuitenkin ja sitten jatkoheitto on aika hätäinen, aika pitkä. Se karkaa aika kauas tuonne maalialueelle ja kukaan ei siihen ehdi. Näin jälleen tulee sitten katko ja katsomalla alkaa pikkuhiljaa valua entistä enemmän porukkaa. Nyt en kyllä kentälle näe ollenkaan. No, ehkä sieltä jostain aina kiekko vilahtaa. Höpötetään se mitä nähdään. Marina Kuusivarta jälleen loistava kiinniotto tiukassa tilanteessa. Sitten jälleen huutokentällä. Siinä vanha pelikaverini Jukka Ruuskanen seisoo kyllä nyt niin pahasti tuossa edessä, että en kyllä näe yhtään mitään tuonne ruhon takaa. No nyt jälleen nähdään, kun peli on jälleen käynnissä. Jonna Jalassola Koskevuon kautta jälleen levitetään eteenpäin ja takaisin Koskevuolle. Ja nyt on tiimin puolustus kyllä erittäin tiukka ja mennään viimalla saada yhtään helppoja heittoja eteenpäin. Kuusivaara keskellä jälleen pää pyörii siihen malliin, että kenelle heitetään lopulta tulee Vahtoranta pelastaa tilanteen. Mutta todella tiukka on tiimin puolustus tällä hetkellä. Jalassola, Hietanen ja sitten aukeaa puolustus, mutta onko siellä pudotus kulmassa? Kyllä, näin on tapahtunut. Sieltä löytyy vihdoin maalipaikka, mutta ei onnistu Jonna Jalassola pitämään kiekkoa tumpuissaan. Näin tulee jälleen katko. Ja pelattu jo 11 minuuttia täyteen, vasta 3 pistettä tehty. Se on todella
rauhallinen tahti pisteiden valossa. Ja tässä tilanteessa tiimi ottaa sitten aika lisän. Ja tässä otossa on vastakkain kaksi oikeastaan niin perinteikästä Ultimate seuraa kuin voi... Anteeksi, pieni hikka. No, se suotakoon. Se on niin paljon pekoni aamupalalla. Tosiaan Helsinki Ultimate Team taitaa olla Suomen vanhin seura, perustettu muistaakseni 1980. Suurin osa näistä pelaajista ei välttämättä ollut edes syntynyt silloin. Ja samoin myös Espoossa pelattu, ties minkä seuran nimellä, järkyttävän kauan, mutta käytännössä katson sama organisaatio, eri nimi. Mutta Espoo kuitenkin on erittäin menestyksekäs, pitkäikäinen Ultimate-kaupunki Suomessa. Ja nyt jälleen tiukka puolustus ja Susan Surakka ei aivan tuohon kiekkoon ehdi näin. Viima saa välittömästi kiekon takaisin lähellä omaa maalialuettaan. Koskevoa näyttää käydään kiekkoa, häntä puolustaa Riikka Lindholm. Vaahtorantaa. Jalassola. Löytyykö paikkaa syöttää? No löytyy, sieltä Koskevoa vapaana. Koskevoa ei löydä maalilta paikkaa. Sitten pelataan vaan sivuttaa, haetaan uutta paikkaa. Vaahtoranta. Jälleen menee lasku todella pitkälle. Jalassola. Hietanen oli lähestulkoon vapaana sen maalle, mutta ei onnistu. Ja sitten tulee ylialan heitto ja nippanappa menee liian pitkäksi. Hyvä idea siinä oli pelata Laura Vaahtorannalle tuonne puolestaan selän taakse, mutta aivan ei siihen ehtinyt. Muutama sentti liian pitkälle. Ja näin jälleen yksi turnoveri. 13 minuuttia täynnä, lukemat vasta 2-1. Tästä tulee todella pitkä peli. Ja vaaditaan malttia ja vaaditaan kaikkea. Ties mitä, heittotilanteessa virhe. Tuo heitto oli kyllä niin taakse jäänyt, että sen kyllä arvasin, että sen tulkoon rikottu on. Ja näin huutaa myös Karola ja Lappalainen ja kiekko palattu takaisin. Siinä Marina Kuusivaara häntä puolustaa. Fiina Hiittola. Loistava kaartoheitto. Onko sisällä? Ei ole. Aivan siihen sivurajan tuntumaan. Heitto tulee, mutta Riikka Lindholm ei saa jalkansa sisälle, kyllä se täältäkin katsottuna näytti olevan 10 senttiä yli. Ja näin kiekko palautuu sinne paikkaan, missä viimeksi se kentällä oli, eli heitto pisteeseen. Näin siinä saa Viima hyvin paljon ilmasta matkaa. Hyvin lähellä sivuraajalle operoidaan ja maaliheitto tulee, mutta ei onnistu. Marina Kuusivaara saamaan tuolta kiekkoa kiinni. Hieman karkaa tuokin syöttö pitkälle. En ole turnoverita laskenut, mutta niitä on kyllä todella paljon. Siinä mielessä esimerkiksi tuo naisten pronssipeli, siinä niitä nähtiin vain muutama. Tässä niitä on nähty aivan todella kova määrä. Tätä ehkä monet odottikin. Pronssipelissä oli vastakkain kaksi erittäin hyökkäävää joukkuetta. Tässä on sitten taas kaksi enemmän kovaa puolustusta omaavaa joukkuetta. Ja sieltä tulee syöksykatko. Laura Vaahtoranta syöksyy kiekkoon, mutta virhe on huudettu. Näin se tilanne kiistetään ja kiekko palautuu takaisin tuonne heittopaikkaan. Tuo heitto kaartaa sitten sivurajasta yli. Ja näin Viimalle jälleen yksi hyökkäysmahdollisuus. Niitä on tässä otteessa ollut puolin ja toisin niin paljon, että loppuu sormet ja varpaat ja kaikki kesken, millä laskemaan pystyy. Tilanteessa heittäjä rikotaan, näin kiekot palaa takaisin. Koskevuo. Kuusivaara. Erittäin lähellä on koko ajan tiimin puolustus. Vaahtoranta sitten löytyykö, heittopaikka löytyy, mutta Sara Hietanen ei aivan saa kiekko haltuunsa käteen, se kiekko osuu, mutta pomppaa siitä takaseinään. Hestpakka kiekossa, Hiitola uskomattoman hyvä venytys kiekkoon. Sen jälkeen pystyheitto, tällä kertaa Riikka Lindholm on kentällä ja sitten tulee maali lopulta. Pirjo Hestpakka karkaa maalialueelle. Ja tässä tarvittiin pelata tätä pistettä varmaan lähemmäs 10 minuuttia ja lopulta team tämän pisteen itselleen vie. Lukemat 3-1 ja jälleen otetaan sitten aika lisä. Nämä joukkueet jälleen takaisin viivoilla. Tässä on samalla vähän Facebookiin, laitetaan vähän tilannetietoja. Lähetetään sinne nyt yksi kuva, nimittäin tuossa palkittiin juniorifinaalin puoliajalla vuoden juniorin liittokiekkoille 2012. Se meni Vaasaan, Mikael Metsälä. Onneksi olkoon Timppa.
mutta nyt on aika jälleen palata tähän otteluun. 9 minuuttia hieman yli kesti tuo äskeinen piste. 18 minuuttia pelattu ja lukemat vasta 3-1. Todella tiukkaa puolustusta. Viima hyökkäämässä, Marina Kuusivaara kiekossa. Tikkunen. Ja sitten on kentällä huudettu estämistä. Nyt vielä mietitään, mistä kiekko peliin sitten uudelleen pannaan. Onko se Tikkusella kädessä vai pannaanko se Kuusivaaralle. Se riippuu ihan siitä, missä vaiheessa tuo estäminen on tapahtunut. Onko kiekko ollut jo ilmassa vai ei. Ilmeisesti on ollut, eli tilanne ei vaikuttanut tähän heittoon. Ja näin Tikkunen kiekossa ja nopea heitto maalialueelle. Ja tuo tilanne on sitten nopeasti käytetty. Laura Vahtoranta nappaa kiekon maalialueelle. Näin Anni Tikkunen, joka yleensä on noita maalia tehnyt, syöttää tämän maalin ja näin lukemat kaventuvat nopeasti 3-2. Taisi olla ottelun nopein piste. Anni Tikkunen numero 16 on alunperin Lahdesta kotoisin, muuttanut tänne pääkaupunkiseudulle ja tehnyt erittäin hyvää uraa täällä yläkenttäpelaajana. Ja siitä palkintona myös matka tuonne maajoukkueeseen Japaniin viime vuonna. Erikoistunut nimenomaan maalin tekemiseen ja puolustuskatkoihin. Muutenkin tuolla viiman puolella hyvin paljon maajoukkuepelaajia pyörii samoin tiimillä. Useampi näistäkin pelaajista ovat aikanaan maajoukkueessa pelanneet tai pelaavat edelleen. Ja yksi heistä nyt siellä kiekossa Maria Elonheimo. Erittäin hyvä kiekollinen pelaaja. Fiina Hiitola, todella urheilullinen, atleettinen. Viima pelaa sitten paikka puolustusta ja sitten lähtee heittoon, mutta se on aika helppo Laura Vahtonolla katkaista. Ja näin Viima sitten hyökkäämään. Paulina Lehtinen kiekossa. Sieltä murtaa markkerin selän taakse ja Laura Vahtoranta nappaa kiekon kiinni maalialueella. Näin lukemat 3-3. 2 pistettä peräkkäin tehnyt nyt Viima tuon tiimin maratonpisteen jälkeen. So after the 9-minute long point scored by team, now 2 quick scores for Viima. The score is now 3-3. So here we have two of those probably the most legendary teams in Finland. Team from Helsinki was founded in 1980, if I'm correct. And Viima, originally called Espoo Ultimate Club, have been around for almost as long. The names have changed a lot during the years, but the team has remained pretty much the same. Ja näin ollaan jälleen sitten pelissä. Viima jatkaa tuolla paikkapuolustuksella. Hyvin syvällä maalialueella tiimi joutuu operoimaan. Hestbacka nyt lähtee sitten pitkä heitto sivureiden tuntumaan. Aivan kiekkoa siellä kiinni. Milla Viljanen ei saa. Nyt on jälleen kentällä jonkinnäköinen huuto. Ilmeisesti siellä Viljasta rikotaan. Näin kiekko sitten taitetaan palauttaa sinne Pirjo Hestbackalle. Ja näin palautetaan pelaajat mahdollisimman lähellä niitä alkuperäisiä paikkoja, missä tilan virheen sattuessa oltiin. Kiekko Hestbackalla. Ja näin jatkuu sitten tiimin hyökkäys. Hestbacka keskeltä Riikka Lidholmin kautta. Milla Viljaselle, Viljasen levitys toiselle puolelle. Hanna Ödopille löytää tiensä perille. Jälleen rauhoitetaan Lappalainen. Nyt on näköjään Viima vaihtanut kesken hyökkäyksen takaisin miespuolustukseen. Ja sitten lähtee maaliheitto, mutta se on huono. Tulee suoraan seisovalle puolustajalle. Ja näin jälleen kerran hyökkäysvuoro vaihtuu. Niitä on tässä ottelussa vaihdettu jo varmaan 50 kertaa. En valehtele varmaan yhtään. Ehkä pari kertaa, mutta kuulostaapa dramaattisemmalta. Ja sitten lähtee korkealle juva heitto maalin takakulmaan, mutta sinne ei koskaan oma pelaaja pääse. Siellä oli Anna-Kaisa Antinoja menossa vapaaksi, mutta kiekko leijaili sen verran korkealle, että se meni kokonaan pelialueelta ulos. Näin kiekko takaisin tiimille ja Viima aloittaa jälleen tuolla paikkapuolustuksella. Nyt se paikkapuolustus kyllä aukeaa kuin punainen meri ja sieltä tulee sitten pari nopeaa syöttöä ja klap, siellä on kiekko maalissa. Näin tiimi siirtyy ottelussa jälleen johtoon, lukemat 4-3 ja ollaan pelattu jo 23 minuuttia.
And this is the women's final. Team from Helsinki and Vima from Espoo. Espoo is a suburb of Helsinki, one of the biggest cities itself. Ja näin Vima jälleen hyökkäämään epäonnistunut heitto. Ja jälleen kiekko tiimille. Siellä yritettiin purkaa tuonne markkerin selän taakse. Siinä kuitenkaan ei onnistuttu ja kiekko on sitten tuolla maaliviivalla tiimin hallussa. Fiina Hiitola kiekko nappaa. Ja Fiina Hiitola on erittäin ulottuva heittäjä. Pystyy kyllä heittämään sitä oikeastaan mistä vaan, minne vaan. Ja sitten tulee tiimille maali hieman onnekkaastikin. Siinä tavoitetaan maalista Riikka Lindholmia. Mutta Lindholmin kiekko ei koskaan mene, mutta Fiina Hiitola näyttää siinä peliälyään ja onnistuu nappaamaan sitten kiekon sieltä ikään kuin varkain tuolta takaa. Ja nyt minun pitää käydä tuossa katsomon puolella. Täällä rupeaa katsomot täyttymään niin paljon, että mun tavarat tuossa penkillä rupeaa haittaamaan ihmisiä, joten käyn hetkeksi tuossa siirtämässä tavaroita pois tuolta katsomon puolelta. Näin saatiin taas tilaa katsojille tänne Pasila urheilutalolle. Täällä on katsomo lähestulkoon täynnä, mikä on erittäin hienoa nähdä. Ja täällä on myös paljon muutakin väkeä, jotka eivät Ultimate-pelaajia ole. Toki paljon täällä pelaajia on entisiä ja nykyisiä ja niitä, jotka eivät finaaleihin asti ovat päässeet, mutta todella paljon myös muita ihmisiä, mikä on erittäin hienoa nähdä, että Ultimate kiinnostaa ja tapahtuma on onnistunut markkinoissaan. Palataan takaisin peliin. Viima hyökkää lukemat 5-3 tällä hetkellä tiimille. Vaahtorantaa Kuusivaaralle ja Kuusivaara lyhyt helppo syöttö sitten siihen maalin etuviivalle ja helppo työ Jonna Jalassolalla napata kiekko kiinni, näin lukemat kaventuvat 5-4. So as we can see, lots of people here in the crowd. Ultimate has succeeded with its marketing here in Helsinki in Pasila Sports Hall. And no, this place is not named after me, although it should. And the score now is 5-4. All the games so far have given us entertaining Finnish Ultimate. Ja näin palataan jälleen peliin, lukemat 5-4. Mustapaitainen tiimi pyörittää Pirjo Hestbacka Elonheimolle. Tuon Elonheimo on erittäin pahassa paikassa tuolla lailla lähellä. Hestbacka hakee avoimen laitaan, mutta sinne ei saa, mutta se avaa myös toiselle puolelle heiton näin nopeasti Lappalaisen kautta Hiitolalle. Ja näin sitten Fiina Hiitola löytää Hanna Öynäpin kulmalta. Tämä on se yksi Ultimaten loistava tapa tehdä maali. Sieltä rikotaan tuo puolustus, eli heitetään sinne puolelle, minne puolustus ei halua sitä kiekkoa tulevaan. Tämänkin 2 syöttöä ja nopeasti ollaan jo siellä laidassa, mikä on niin sanotusti puolustajan pimeällä puolella. Ja näin on maali tosiasia. 6-4. Tiimi johtaa. Kaikissa otteluissa tähän asti on nähty erilaisia hyökkäystyylejä, on nähty uhrautuvaa puolustusta. Ja totta kai niin pitääkin. Nythän pelataan finaaleita. Tämän jälkeen saa lähteä sitten kesäloman viettoon. Tosin kesäkausihan alkaa kyllä hyvin nopeasti. Ja oikeastaan Suomessakin Ultimate pelataan hallissa vaan olosuhteiden pakosta. Ulkokausi on todella lyhyt. Valitettavasti Ultimate on parhaimmillaan totta kai ulkona pelattuna. Kenttä on iso, nurmi alla, auringonpaiste, jos hyvin käy. Harvemmin on kyllä niin käynyt, useimmitenhan täällä yleensä vettä 100 Ultimate pelataan, mutta sehän tekee pelistä vielä hauskempaa. Täällä ei saa vettä, täällä pelataan Halli-Ultimatea. Hieman lyhyt heitto, mutta Kuusivaara jälleen näyttää tuota kiekollista taitoa, nappaa hyvin yhdellä kädellä kiekon sitä puolestaan nenästä kiinni. Ja sitten heittäytyy rohkeasti Hanna Öynop kiekkoon, tekee katkon tiimille, todella tärkeä katko. Lukemat 6-4 tiimi johtaa. Ja tässä tilanteessa tiimi ottaa myös aika lisän. Okay, timeout is taken now and we're back in live game with team with the disc. Playing offense. Ja näin tiimi etenee tuota avointa laitaa pitkin hyvin lähellä laitaa. Pirjo Hestbacka kiekossa joutui heittämään todella riskiheiton, mutta loistavasti heittäytyi Hanna Öynop tuohon tilanteeseen pelastaa. Siinä oli lähellä jo niin sanottu käteenlasku 8 sekuntia. Ei ole kiekko vielä maalissa, aivan maaliviivalla.
ottaa kuitenkin Önoppi kiekon kiinni. Tiimi jatkaa edelleen hyökkäyksellä tuon pienen viivästyksen jälkeen. Önop. Hestpakka. Ja takaisin Önopille. Give and go syöttö ja näin on lukemat sitten 7-4. Tiimin hyökkäys on onnistunut paremmin tässä ensimmäisellä puolella. Paljon kuitenkin kiekomenetyksiä molemmille joukkueille. Ja nämä lukemat sitten 7-4. Ja näin Viima lähtee hyökkäämään. Jonna Jalassola hyvin murtaa sinne puolustuksen taakse. Koskevolta heittoa ja heittäytyy Anni Tikkunen yrittää ottaa matalaa heittoa kiinni, mutta ei aivan jää kiekko käteen. Näin tiimi jälleen hyökkäämäksi. Tiina Hiitola heittää leijuvan heiton sinne puolustuksen yli ja onnistuuko siinä saamaan kiekko kiinni? Kyllä! Näin nappaa Karonen Lappalainen kiekon kiinni lukemiksi 8-4 ja tässä tilanteessa menemme puoliajalle. Tämä ei ole vielä ottelun loppu, ei missään nimessä, puoliaika vasta tässä vaiheessa menossa. And this was not the final point of the game, it was just the final point of the half. It's now half time. Team leading 8-4. So do not go away, nobody won anything yet. No niin, olemme jälleen valmiina sitten naisten tietysti finaalihan tässä pelataan. Naisten finaalin toiselle puolelle. Tiimi on ollut aika suvereni tässä ottelussa, etenkin puolustuksessa tosin. Kyllähän Viimallekin on hyvin paljon paikkoja annettu. Ihan voisi sanoa melkein, että järkyttävä määrä kiekonmenetyksiä molemmilta joukkueilta tässä ottelussa, mutta tiimi on lopulta tehnyt 8 maalia, Viima 4. Ja näillä lukemilla sitten lähdetään pelaamaan toista puoliaikaa. Ja sitten tulee Viimalle jälleen kömmähdys, siinä 2 omaa pelaajaa törmää ja kiekko putoaa. Näin tiimille jälleen maalipaikka ja siinä ei tiimi kauaa ihmettelee. Tiina Hiitola syöttää ja näin. Tiimi on sitten jo 9-4 johdossa. And team scored as soon as they got the disc back. After 2 Viima players collided with each other and dropped the disc. And so far this game has had tons of turnovers, more than I can count. But the more we have played, the better has team's defense become, and they've also had better offense so far. But the first 5-6 points were totally here and there, ultimate, lots of turnovers, but so far in the second half we enjoyed even better ultimate. Näin Viima jälleen lähtee hyökkäämään jälleen kerran, tulee katkoa Hanna Önapilta. Pirjo Hestpakka ja Önap on vapaana. Ja näin team 10-4. Tästähän alkaa tulla pikkuhiljaa todelliset murskajaiset. So team doesn't waste too much time with the disc. Hanna Önop makes the double happiness. First a defensive block, then scoring a point. And team now leads this game 10-4. Lukemat 10-4. Tästä on todellakin tulossa aika yksipuolinen näytös. Molemmat joukkueet aloittivat ottelun todella hermostuneesti. Siellä tuli kiekonmenetyksiä kamala määrä molemmille joukkueille, mutta tiimi on onnistunut parantamaan peliä, mitä pitemmällä ollaan menty, ja etenkin tiimin puolustus on ollut todella tiukka. Siinä on ollut Viimalla erittäin paljon ongelmia edetä, ja mitä enemmän tätä peliä katselen, niin ei kyllä yhtään ihmettele, miksi tiimi on ollut käytännössä katsoen voittamaton, ja itse asiassa taitaa ollakin voittamaton joukkue tällä kaudella. Mutta nyt Viima ei ole luovuttanut Marina Kuusivaaraa. Marina Kuusivaara karkaa maalintekoon, ja näin on nopealla parilla syötöllä sitten lopulta.
Viima onnistui löytämään sieltä aukon puolustuksesta ja nopeasti on lukemat muuttuneet 10-5. Tuossa aiemmin on pelattu 3 peliä tänään. Pronssipelejä emme saaneet suoraan lähetyksiä, joten niiden tuloksia en kerro. Mutta juniorifinaalin vei tiukkojen vaihden jälkeen Leki Lempäälästä. Kakkoseksi tuli siinä SOS Siposta. Se peli näkyy striiminä, joten sen voin sanoa. Mutta nuo 2 muuta peliä tosiaan on nauhoitettu ja ne voitte katsoa sitten myöhemmin. Tuolta ultimate.fi-sivulta varmasti löytyy linkit sitten, mistä ne ottelut löytyy. Näin tiimi jälleen hyökkäämään. Karonen ja Lappalainen Susanna Surakalle. Maria Elonheimo ja Viima jatkaa näköjään paikkapuolustuksella. Eynap. Estbacka. Elonheimo. Lappalainen. Eynap. Estbacka. Ja hyvin onnistunut viimaisten puolustamaan niin, että tiimi ei paljon eteenpäin pääse. Lappalainen. Elonheimo. Nyt aukeaa keskeltä paikka ja loistavasti lukee tilanteen Hestbacka. Siinä pääsee katkoon Kuusivaaraa, mutta lyö kiekon pahaksi onneksi suoraan Pirjo Hestbackan käsiin. Ja siitä välittömästi rankaisuja näin lukemiksi 11-5. And there's a beautiful block made by Marina Kuusivaara. But unfortunately for her, she knocks the puck disc straight to Pirjo Hestbacka's hands, and right from that, team scores again, making the score now 11-5. Ja ottelu on pelattu 43 minuuttia, itse asiassa tasan 44 nyt. Hieman on tuo maalintekotahti kiristynyt, mutta kyllä todella vähän pisteitä ollaan tässä ottelussa nähty. Ja nyt Viimalta todella nopea vastahyökkäys ja 2 syöttöä ja sitten jälleen Marina Kuusivaara karkaa maalintekoon. Ehkä tämä on se, mitä Viima olisi tarvinnut pelin alussakin. Viima lähti aika paljon tuollaisen rauhalliseen rakenteluun, kun taas pitkillä heitolla nyt joukkue on saanut todella nopeita, hyviä, helppoja maaleja. Mutta onko sitten liian myöhäistä? 11-6. So looks like now Viima has found a cure to open up team's defense. They probably tried to play too much conservative game, but now for the last few points they've gone deep very early with great success. Score now 11-6 to team. Ja sitten tulee kyllä aikamoinen ajatuskatkos siinä Karonen ja Lappalaiselle. Tämä on tietysti paikkapuolustuksen yksi tapa. Siellä löytyy joskus puolustaa semmoista paikasta, mistä ei odota, että puolustaa löytyisi. Ja Lappalainen heittää aivan suoraan Viima pelaajalle. Mutta Viima ei onnistu sitten myöskään tekemään maalia tuosta vastaiskusta. Ja näin tiimi jälleen hyökkäämään. Öynap. Elonheimo. Ja jälleen tulee sitten kiekonmenetys tiimille. Tästä on alkaa pikkuhiljaa muodostumaan tiukka ottelu, mutta onko se Viimalle liian myöhäistä? Ehkä ei. Ja nyt lähtee sitten pystyhettä maaliin ja näin Viima kaventaa. Syöttänä Anna-Kai Santinoja. Ja maalin tekijänä taisi olla Laura Vaatoranta. And Viima is coming back in this game. Their defense is starting to tighten up, causing 2 rather easy mistakes for team. And the game is now closing up. It's 11-7. Pian alkaa peliaikakin lähestymään loppuun. 11-7 lukemissa mennään. Mä kerron sitten mitenkä tuo peliaika ja pistekatto sitten määräytyy. Mutta pelataan nyt näitä pisteitä pois niin pitkään, kunnes tilanne tulee eteen. Fiina Hiitola syvällä maalialueella. Öynap. Takaisin Hiitolalle. Viima jatkaa tuolla paikkapuolustuksella, millä he ovat nyt saaneet muutaman hyvän katkon aikaiseksi. Öynap. Hiitola. Hestbacka, aika vaarallinen heitto, mutta menee perille.
Ja sitten lähtee Hedin Salmirinteen heitto. Ja aivan sieltä maalin takakulmasta onnistuu Hanna Öynop kiekon nappaamaan. Näin 12-7 lukemiin tulostaulu. Ja Hanna Öynop on kyllä pelannut tänään erinomaisen ottelun. Ja jos ei tämä ottelun MVP ole numero 7 Hanna Öynop, niin en tiedä kuka on. Minä en sitä päätä, mutta Hanna Öynop on kyllä erittäin vahvoja näyttöjä siihen antanut. Just to speculate the MVP for this game, to my consideration, which doesn't count by the way, is number 7 for team Hanna Öynop. But let's see what happens. The game is still on. The score is now 12-7 to Helsinki Ultimate Team. Loistava kuvio, millä saadaan Marina Kuusivaara vapaaksi sivurajalle. Sitä lähtee Kuusivaara heitto. Löytyykö sieltä oma pelaaja? Kyllä löytyy. Laura Vahtoranta nappaa kiekon ja näin lukemat on 12-8. Score now 12-8. Scored by Laura Vahtoranta after a beautiful move by Marina Kuusivaara. And we are going in the final minute of this game, and I will tell you how the point cap goes depending on how this point will end. Doesn't mean when the time is up the game stops, but I will give you information how we resume. Lappalainen maalialueella syvällä Hanna Öynop. Ja kiekon menetys tulee. Otso onnistuu puolustamaan, Viima onnistuu puolustamaan. Näin lukemat ehkä saattavat muuttua nopeastikin. Viima lähtee pyörittämään alan kautta. Ja löytyykö sieltä? Kyllä löytyy. Marina Kuusivaara jälleen kerran maalin teossa 12-9. Ja näin on 50 minuuttia pelattu täyteen, mikä on kattoaika. Ja tämä on jo uutta pistettä, joten katsotaan sitten, miten tästä edetään. So 50 minutes is now full, but time is up during the points, and this is already a new point. So we're gonna play this point and then check out to which point gap we're going to play. If Viima scores, the score is now then 12-10, which means we're gonna play to 14. If team scores, then we're gonna play to 15 as usual. Eli tämä piste on jo uutta pistettä ja peli on päättynyt, joten mikäli tästä pisteestä onnistuu Viima tekemään maalin, silloin lukemat ovat 12-10, tullaan pelaamaan 14 pisteeseen, ja mikäli tiimi tekee, silloin pelataan 15, kuten normaalistikin. Ja yleensä täällä selkeästi on Viiman puolella, vaikka Helsingissä pelataankin, se nyt on ihan sama, niin lähekkäin nämä kaupungit toisiaan ovat. Viiman puolustus on tosiaan tiivistynyt todella paljon, mutta nyt sieltä löytyy kyllä Hestbacka aivan vapaana. Fiina hiito, loistava heitto, Elonheimo. Tosi 2 pelaajaa syöllä maalialueella. Ja näistä tulee maali. Lukemat. Vai onko se maali vielä? Nyt siinä vielä keskustellaan, onko se maali vai ei. Minun mielestä se oli maali, mutta minä en sitä päätä. Now I don't think it's gonna... Yeah, they call it a score. Like I said, it is a score. Elikkä tiimi teki maalin. Siinä keskusteltiin, oliko kiekko Karnojen Lappalaisen kädessä ennen vai jälkeen, kun hän hyppäsi ilmaan. Ja kuten epäilin, kiekko oli kädessä, kun hän oli ilmassa. Ja sen jälkeen hän se ratkaisee, minne hän kiekon kanssa putoaa. Ja hän putosi maalialueelle ja näin piste merkataan. 15 pistettä on siis kattopisteet. 13-9 johtaa tiimi. Hanna Öynop tulee jälleen todella kovaa ja onnistuukin häiritsemään niin paljon, että kiekko putoaa. Se ei aina tosiaan tarkoita, että pitää kiekkon koskea, että saa katkon aikaiseksi. Ja siinä Jonna Jalassola oli niin tiukassa paikassa, että kiekko putosi. Hestbacka, Lindholm, Öynop.
Ei lähde heittoa, siellä olisi ollut pelaaja vapaana, mutta ehkä parempi pelata varmaan päälle. Westpakkaa. Ja sitten lähtee syöttö maaliin, Karonen Lappalainen. Ja näin, siellä on 14 piste. Team siirtyy johtoon 14-9. Ja on enää 1 pisteen päässä otteluvoitosta. So that was the point number 14 for Team from Helsinki. The team is called Team. Joukkue nimeltä joukkue. So Team now needs only 1 point to win the Finnish title this year. And I might be wrong, but I think Team has not lost a game this season. They have been dominating the female ultimate scene this year, indoor season. Then again, I might be wrong. I usually am always right, but don't put my head on the table if I'm wrong. Eli saatan olla tosiaan väärässä, mutta tiimi ei muistaakseni ole tällä kaudella hävinnyt yhtään peliä. Harvoin olen väärässä, jos olen myönnän, mutta useimmitenhan minä olen aina oikeassa. 14-9. Viimalla vielä mahdollisuudet totta kai, mutta se vaatisi jo kyllä aikamoista ihmettä. 15 pelataan ja 6 pistettä tarvisi viiman tehdä ilman, että tiimi tekee yhtään mahdollista. Kyllä, todennäköistä ei. Ja siinä Hanna Öynä vahvistelee vaan tuota MVP-ajatusta, tekee katkon ja nyt on sitten myös Öynä maalissa vapaana ja nappaa kiekko kiinni. Se on siinä. Team voittaa Suomen mestaruuden. And there it is. Team from Helsinki wins the Finnish Championship 2013. I might be wrong, but I think playing through the whole season undefeated. Quite an accomplishment. Onneksi olkoon Helsinki Ultimate Team.